miehenä, niin on elävä esimerkki siitä, että joo. Niin, meilläkin on osastolla useampi miestyöntekijä. On meitä miehiä siellä. Ennen se on ollut aika pitkälti naisvaltaista, mutta nykyään huomaan itse tässä vuosien varrella, että on miehiä tullut tosi paljon enemmän. Kyllä meillä miehiä työskentelee ja toivottaisiin vielä enemmän miehiä sote-alalle töihin.